Kymenlaaksossa on noin 200 erilaista kylää ja erilaiset kylät pitävät sisällään erilaisia, monenlaisia mielenkiintoisia tapahtumia. Tämä intro-kuvakavalkaadi esittelee meille Kymenlaakson parhaita puolia, eli todella hienoa maisemaa ja tuokiokuvia Kymenlaaksosta. Tämän intron jälkeen me siirrytään sitten näihin noin 20 erityyppiseen matkailuyritykseen, jotka ovat tähän osallistuneet. Ja nyt käsitellään siis koko Kymenlaaksoa. Lähdetään liikkeelle ihan tuolta Virolahdelta ja tullaan Valkealaan ja Elimäelle ja Kouvolaan ja joka puolelle Kymenlaaksoa. Tervetuloa Wanderlustingiin! Näin, se oli meidän ensimmäinen kosketus Kymenlaakson kuviin ja mennään ensimmäiseksi tilausravintola Olkihattuun. Ja tämmöinen pitopalveluyritys toimii siis Virolahdella, niin kuin sanoin, niin lähdetään sieltä liikenteeseen. Ja tässä on erinomaisia kuvia Olkihatusta. Se on Tiilikkalan kylässä, siellä on vanha navetta, joka on kunnostettu. Nyt voitte verrata niihin alkupään kuviin, mitä silloin aamupäivällä esiteltiin, että onko hyvällä maalla sisustettu, ja niin kuin näkyy, niin minun mielestä on. Eli vanha navetta, ja siinä on vieressä muun muassa golfkenttä. Siellä on Paula emäntä, jonka suvun hallussa tämä tila on ollut jo 1800-luvulta lähtien, ja siellä tarjotaan tilauksesta lounaita, ja siellä on myös sauna auki tarvittaessa, ja erilaisia juhlia, perhejuhlia, häitä, kuka mitäkin haluaa järjestää, niin on mahdollista järjestää siis Olkihatussa ja www.olkihattu.net. Ja tosiaan nyt, jos olette kuulleet, niin ympyrä, jos olette käyneet, niin sitten voitte vielä vaikka tussailla siitä sitä mustaksi. Sitten mennään toiseen. Pikkukylien pikkumarkkinat. Tämä on pieni mainos siitä, että niin kuin puhuttiin, että kylät ovat elinvoimaisia ja koittavat saada ihmisiä houkuteltua sinne. Suurmiehikkälässä on 36. Miehikkelän seurantalon alueella tämmöiset pikkumarkkinat. Sinne kaikki joukolla. Sitten mennään ekokylä Vimpa Islands. Ja niin kuin varmaan arvaatte näistä kuvistakin, niin toimii tuolla rannikolla Haminan edustalla oleva vanha yritys. Sen omistaa Pertti Illi, joka on myös kalastaja, niin kuin siinä kuvassa näkyy. Saalis on huima, sitä esitellään. Järjestää kokous-, kalastus- ja luontoretkeilyä. Hän omistaa Rakinkotka-nimisen saaren, jossa siellä voi yöpyä, siellä voi syödä, siellä voi saunoa, retkeillä ynnä muuta. Siellä on muutama hyvä kuva siinä. Olisiko sauna tuossa?
Pakettia järjestetään muutamasta tunnista useampaan päivään. Ja Wimpa Islands tarjoaa ekologisia arvoja, että ovat siinä mielessä ansioituneita. Siellä muun muassa voi järjestää saaristolaispikkujouluja tai venäläinen ilta. Mainostavat nettisivullaan tämmöistä. Ja kuvat taas kertovat paljon, että siellä on monenlaista aktiviteettia. Ja ritsalla ammutaan siinä. Ja luonto on lähellä. Ja luonnon antimet. Onko tässä itse Ildi, oliko? Ei ollut. Hän oli tyytyväisiä luontomatkailijoita. Ja siinä sitten, olisiko juhannuskokko tai keskikesän kokko. Haminassa oleva yritys. Ja yhteystiedot löytyy sieltä lapusta. Sitten siirrytään Haminasta vähän tänne ylöspäin. Haminan pohjoisosassa Kitulassa. Niin kuin äänitehosteet kertoo ja kuva kertoo, on ralliyrittäjät Tuula ja Jukka Ahola. Ralliyrittäjät. He ovat maanviljelijöitä, joilla on maata, metsää. Ja he tosiaan järjestävät tämmöisiä tilaisuuksia, että sinne pääsee aidon ralliauton kyytiin. Siellä on kuski, jonka kyydissä voi kokea vauhdin hurmaa. Ja ymmärtääkseni siellä voi myös itse vähän kokeilla ajamista. Tosi varmaan vähän pienemmillä vauhdeilla. Siellä mennään lujasti. Ja tämä on tietysti sitä erikoistumista, mitä tuossa puhuttiin, että on oman näköiset palvelut. Ja tässä on kehitetty tällainen. Siellä on iso lato. Ja tässä on muun muassa tämmöisiä off-road-autoja, joita pystyy myös siellä kokeilemaan. Mennään metsässä. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja siinä on isäntäpariskunta. Niin kuin sanoin, niin maanviljelijöitä ovat. Ja heillä on myös tämmöinen pitopalvelu. Siellä on emännän itsensä tekemää leipää. He ovat rakentaneet ison ladon, tai kunnostaneet ladon, ja siellä on tuommoinen pitopöytäpalvelu ihan metsän keskellä. Houkuttelevat sinne sillä tavalla ihmisiä. Onpa siellä oma kirkkokin, paikka, jossa voi pitää esimerkiksi häät. Ja saada niistä tällä tavalla oman näköisensä. aholafarm.fi on osoite. Sitten niin kuin nimi sanoo, seikkailuviikari, eli yrittäjä Kari Niemi omistaa tällaisen seikkailuviikariyrityksen, joka tarjoaa muun muassa melontaa. Tästä näkyy kiipeilyä ja koskenlaskua ja ovat ammattilaisia tällaisessa hommassa. Tuossa ilmeisesti laskeudutaan. Aina ei nousta ylöspäin, vaan voidaan mennä myös alaspäin. Eli jyrkkiä kallioseinämiä ylös ja alas turvallisesti. Kypärä päässä kuitenkin. He järjestävät myös ohjelmapalvelua, on ohjaavaa koulutusta, leirikouluja. Niin kuin tässä nähdään lapsia mukana, iloisia ilmeitä. Yksittäisiä elämys- ja seikkailutoimintoja. Ja heillä on myös kanotteja ja kävin netissä pyörähtämässä, niin on laajat ja hyvät kotisivut, josta löytyy www.seikkailuviikari.fi. Laajasti sitten materiaalia, että mitä he tarjoavat. Ja oli iso paikka tuossa meidän standitorillakin, että varmasti moni tutustui jo siellä siihen. Ja oravakin ihmettelee. Ja maisemat on näkemisen arvoisia. Se oli siis seikkailuviikari.
Sitten lyhyt katsaus tämmöisen kuin Vääntäjän tilaan. Sovi ja Matti Vääntäjä vuokraavat mökkejä, järjestävät juhlia. Ja siellä on myös melontapalvelua, että isäntä on hyvä opastamaan melonnassa. On niin sanotun väliväylän varrella. Vääntäjän tila. Sitten siirrytään Valkealaan, Orilammelle. Tämä on Kymenlaakson vanhin matkailuyritys. Monelle varmasti tuttu. Tuossa esitteestä otettuja kuvia, jotka mainostavat erilaisia paketteja. Ja moni on varmaan nähnyt, että siellä on itse Urho Kaleva Kekkonenkin vierailut ja siellä on kuva tästä vierailusta seinällä. Mökkejä, se on lähellä Repovettä, joka tietysti on kaikille tuttu. Heillä on erittäin suosittu risteilyalus ja sitten tosiaan näitä retkipaketteja, mitä tuossa äsken näittekin, ja niin mainoksia siitä. Ja siellä vähän italialaistyyppinen gondoliajelu. Tässä on muun muassa tämmöinen aikuisten huviretki ryhmille. Orilammen lomakeskus. Sitten on vuorossa Kuutinkolo. Ja tämä on myös miehen ikään ehtinyt yritys, eli mainosti nettisivulla, että 25 vuotta ollut toiminnassa. Siinä Juhani Outinen on perustanut tämmöisen yrityksen ja on niin sanottu venetaksi Repovedellä. Monelle varmasti tuttu. Siellä on tuommoinen kaleerivene, jossa noin 20 ihmistä soutaa ja muut huutaa, että soutakaa kovempaa. Varmasti mielenkiintoinen kokemus. Siellä on myös melontapalvelua. Ihmiset saa kokea melomista. Ja sitten kirkkovene on myös heillä käytössä. Eikä se rajoitu pelkästään veneilyyn, vaan siellä on myös olemassa Kuutinkolo tarjoaa majoituspalveluita, muun muassa tämmöisissä erilaisissa aittamökeissä. Ja siellä on tämä hieno riippusilta, jossa jalat tutisee keskellä, tai sitten ei. Ja siellä mennään kirkkoveneellä. Ja nokipannukahvit kuuluu tietysti kesäiseen suomalaiseen luontoon. Tuommoiset on näkymät tytöillä, kun kurkistelevat tuolta kallion päältä. Ja siinä on iso puu. Tässä on myös huomattava, että tässä on osittain niin kuin huomaatte päällikkäisiä tapahtumia, mutta se on pelkästään, he ovat osanneet käyttää hyvin sen asian, että eivät kilpaile toisten kanssa, vaan hyötyvät siitä. Ja se oli Kuutinkolo, viimeinen kuva oli kolo. Sitten mennään Sinibel, luonnollisesti Jaalassa. Siirrytään Valkealasta Jaalaan. Sinibel on siinä hieno ilmakuva tämmöinen viehättävästä maalaistalosta. Jaalassa Huhdasjärven rannalla. Siellä on tämmöinen nuori yrittäjä, Harri Suikkanen. Harri on jossain tällä paikallakin siellä heiluttelee kättä, että omistanpas tämmöisen yrityksen. Hieno paikka. Sopii erityisesti lapsiperheille. Majatalo, siellä on mökkejä. Siellä on vähän semmoinen ajatus, että kaupunkilaisperhe voi tulla vähän niin kuin mummolaan sinne luonnon keskelle. Siellä on myös ruokailupalveluita ja tässä nähdään tennistä, voi pelata siellä, saunoa ja tutustua kymenlaaksolaiseen luontoon. Siinä on hieno kuva. Tuo kävisi Morsius-sviitistä ehkä vähän paremmin kuin se verenpunaiset seinät. Ja tyylin-mukaisesti sisustetut paikat, siellä voi nauttia sitten aamupalaa. Ja on siellä myös valkokangas, että voi varmasti kokoustaa tai järjestää pieniä seminaareja. Ja niin kuin monella muullakin tietysti vesi on lähellä. Ja Harri keittää varmaan kahvitkin, jos pyytää. Tämä oli siis Sinibel Jaalassa. Sitten tämä lyhyesti tästä muistutus tutummasta Verlasta, eli Unescon perintökohteista.
tuttu tehdasmuseomiljöö. Ja sinne voi varmasti kaikki laittaa ensinnäkin se ympyrän ja varmasti 95% sen myös mustaa teistä, eli on käynyt tutustumassa paikan päällä. Jaalassa ollaan edelleen niin sanottu tämmöinen The Pirate Adventure Golf, eli minigolf. Ei ole kokonainen 18-reikäinen iso golfrata, vaan minigolf, joka on miniatyyriversio tämmöistä golfista. Ja sitä on somistettu tätä rataa tuommoisilla erilaisilla merirosvoaiheisilla taideteoksilla. Ja tietysti lapsia houkuttelee nämä erilaiset kuvat ja houkutellaan koko perhettä sinne Pirategolfiin, joka on Jaalassa. Ja sieltä varmasti löytyy myös yhteystiedot tarkemmin tähän. Sitten on Repo Jotos ja slogan luonnossa on mukavaa. Aktiivinen retkipäivä Repoveden kansallispuistossa. Ja siellä on vähän tekstiäkin. Tervetuloa Repovedelle. Ja niin kuin näette, siellä on opasta. Nainen on hortonomikoulutukseltaan, eli tietoa on paljon. Tässä mainitaan näitä nimiä. Tässä on tämä riippusilta. Ja oppaan kanssa polulla. Eli jos haluaa vähän enemmän kuin nauttia luonnosta, että haluaa tietää tarkemmin luonnosta, niin siellä on sitten opastettuja retkiä. Ja myös syödään luonnossa. Ja siellä on nämä perinteiset palvelut. Melonta-aktiviteetti. Ja siellä on kettukaleeriksi, kutsutaan tuollaista venettä. Ja niin kuin näette, niin sieltä ollaan kaukaa tultu soutamaan. Soutuvenheillä Kiinaan. Oli joku, nyt näin päin. Joku laulu oli Soutuvenheillä Kiinaan, muistaakseni semmoinen laulu olemassa. No joka tapauksessa, että hienoa, että näkyy, että kansainvälisyyttäkin löytyy, että ei pelkästään tietysti me tästä Kouvolasta lähdetä, mutta mekin. Totta kai. Ja siellä äsken ammuttiin ritsalla, nyt ammutaan jousipyssyllä. Tämä seuraava kuva on mielenkiintoinen, kun tuolla menee tuolla takana nuo, että tähtää nyt oikeaan kohtaan, huuto kuuluuko. No ei sentään, koska kymppejä vaan on taulussa. Eli se on Repojotos. Repojotos.fi. Sitten me siirrytään Iittiin. Eli lähdetään tuonne vähän Lahteen päin. Ylikaitala lomamökit on iittiläinen yritys. 15 lomamökkiä ja he ovat erikoistuneet vähän siihen suuntaan, että siellä on luksusmökkejä. Eli todella hienosti varusteltuja mökkejä. Muutamia. Ja kuulin, että suurin osa heidän asiakkaistaan tulee ulkomailta, eli erittäin kansainvälinen yritys. Heillä on mönkijöitä, kalastuspaikka, sitten on sellainen pitonavetta, jossa on sitten mahdollisuus siihen karaokeen, mistä puhuttiin, että Suomessakin se karaoke on nyt niin mielenkiintoista, niin siellä on semmoinen. Siellä voi järjestää myös häitä ja erilaisia perhejuhlia ja tilaisuuksia. Tämä oli Iitissä ja siellä on erikoisuutena on semmoinen niin sanottu sammalsauna, eli tässä kohta näkyy kuva ulkoa päin. Täällä siellä on tuommoinen katto ja malliltaan mielenkiintoinen, mutta sisältä erikoinen. Kohta näytetään kuvia, siinä on myös poreallas ja maisemat on hurjat. Ja tämä sammalsauna on todellakin tämmöinen niin kuin valoihme. Jos oikein ymmärsin, niin siellä on kaukosääri, jossa voi vaihdella erilaisia valoja. Eli tunnelman sisällä on erilainen kuin sitten ikkunasta katsotaan, ja se on heidän ehkä valttinsakin, että he ovat erikoistuneet tällaiseen. Hienoja kuvia. Tämä oli siis Ylikaitala Iitissä. Edelleen ollaan Iitissä,
on Lomakivi yritys. Se on myös itsenäinen yritys. Ja siellä se osallistui keskusteluun, tämä lammas. Joo. Lampaan, kun näin, niin muistan tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa mainittiin, että ne edistävät terveyttä. Eläimet edistävät terveyttä, niin Lomakivi tarjoaa semmoista terveysmatkailua. Eli heillä on myös matkatoimisto-oikeudet, se on heidän erikoisuutensa. Ja se on siellä keskellä peltoa, tässä isäntäpari pitävät tämmöistä yritystä. Ja uimaranta on kuitenkin suht lähellä, siitä pääsee yleiselle uimarannalle. Tässä on kuvia siitä ihan kävelymatkan päässä. Ja heillä on myös tulossa ravintola sinne, joka pyrkii olemaan joka päivä auki. Ja siellä kuuluu vähän vedenloista. Ja sopii myös tietysti sitten lapsiperheille erityisesti, koska on olemassa mahdollisuudet uimiseen ja eläimiä. Siinä on päärakennus. Ja tässä taas kuvia nyt siitä että on hienosti suunniteltu kattaus. Siellä voi viettää iltaa sitten tuollaisessa pienemmässä kodassa ja paistella makkaraa ja tehdä omia eväitä. Ja yritys oli siis Lomakivi Iitissä. Iittiin on aukeamassa kotieläinpiho. Siellä on Iitin kanoja ja myskihanhia ja pirkkapukki, poneja, pulleinen vatsoineen ja lampaita. Kotieläinpiha Iittiin. Sitten Elimäen puolelle. Elimäellä on tämmöinen kuin Mikkelä Farm, eli se tarjoaa tämmöistä niin sanottua bed and breakfast-palvelua, mitä ulkomailla on paljonkin. Eli siellä tarjotaan yösiä ja aamupala. Ja sitten siellä on myös tilausruokapalvelua. Tässä on joku seurue siellä syömässä ja emäntä tarjoilemassa ruokaa heille. Se oli siis Mikkelä Farm. Sitten tässä on pieni väläys Iitin harrastajateatterista, joka tänä vuonna tekee 25-vuotisjuhlanäytelmän Syttyy ei syty, mutta samalla muistutan, että Kymenlaaksossa on vahva kesäteatteriperinne, eli myös Elimäellä, Valkealassa, Korvenkylässä on kesäteatteria, ja se on erittäin suosittua tällä alueella. Sitten varmasti, jos Verla tunnetaan Valkealassa, onko se Jaalan puolella? Verla tunnetaan, niin tunnetaan myös sitten Elimäellä oleva Mustila Arboretum. Mustila Arboretum on Suomen vanhin arboretum, eli puulajipuisto. Vuonna 1902 sen on perustanut valtioneuvos A.F. Tigerstedt. Eli jos äkkiä laskee, niin 110 vuotta tulee tänä kesänä. Ja siellä on myös, järjestetään juhlia. Siellä on 120 hehtaarin puistometsää, 100 havupuulajia ja noin 200 lehtipuulajia. Ja sitä on vuodesta 1984 ylläpitänyt Mustilan kotikunnassäätiö. Ja se on tietysti, Mustila on tunnettu näistä rodoistaan ja atsaleoistaan, jotka on hehkeimmillään nyt toukokuun lopussa ja kesäkuun alussa. Siellä on myös pieni kahvila siinä ja sitten puutarhan myymälä, josta voi sitten kierrettyään ostaa kotiin sitten hyvälaatuista tavaraa omaan puutarhaan. Erittäin suosittu matkailukohde. Ja käy paljon muun muassa pääkaupunkiseudulta väkeä. Ja varmasti täältäkin päin. Sitten siinä yhteydessä on Mustilan viinitila.
varmasti joka on käynyt Mustilassa, niin ei ole voinut olla ohittamatta tätä paikkaa. Eli sitä pitää Maria Tigerstedt. Siellä on, siinähän kuvassa on jossain varmasti paikan päällä täällä. Ja oli myös tuossa standitorilla omia viinejä, hilloja. Se oli siis Mustila. Sitten muistutetaan lähiruokamessuista, jotka on joka vuosi syyskuun toisena viikonloppuna siellä Mustilassa. Ja sen järjestää nykyään Kymenlaakson lähiruoan ystävät. Ja Maria Tigerstedt jutteli mulle tuossa äsken, että viime vuonna 7000 kävijää oli näillä lähiruokamessuilla. 4. kertaa nyt. Eli todella suosittu tapahtuma. Tällainen oli siis tämä meidän Wanderlusting in Kymenlaakso.